Jahas, hyvät ihmiset. Tässä istutaan nytten meidän korimaalari, vai voidaanko me kutsua sua sillä nimellä? Voidaan varmaan. Joo. Me ollaan tässä Joona Lempiäisen kanssa nytten hänen niin sanotusti maalauspisteessä. Ja mietittiin tässä Joonan kanssa, että käydään läpi vähän, mistä ihmiset oikein maksaa. Eli korimaalareitahan on Suomi pullollaan ja tälleen, mutta se, että sä saat tämmöistä työtä aikaiseksi koriin, niin mä voin sanoa ihan rehellisesti, että mä en saisi tätä, aika moni teistä ei varmaankaan saisi, mutta tämä seppä, joka on mun edessä nytten, Joona Lempiäinen, joka on myös todella jäätävä kuski, kuskattaa näitä RC-autoja, niin kysellään vähän mikä tässä on niin kuin maalaushommissa hänen näkökulmasta. Eli Joona, morjesta vaan ja kiitos, että osallistut tähän. Ja meillä on tässä näin muutama kori, tässä on tämmöisiä ja sitten sulla on työn alla yksi tässä näin, joka on ollut työn alla jo. Mä oon käynyt täällä muutaman kerran sen työpisteellä, niin se on edelleen työn alla, kuten näkyy. Niin jos mä kysyn näin, Joona, otetaan vaikka tää on varmaan Asson kori tämä. Se on X-Rain kori. Niin tietysti. Älä vaan sano, että tää on Tomin kori. Okei, no sitten, kaikki on kunnossa. Okei, meillä on tämä X-Ray-kori. Sanotaan näin, kysytään näin. Kuin asiakas tuo sulle korin, jotta se on tässä muodossa, eli mun silmiin tämä on valmis. Voit sä kertoa suunnilleen, miten tämä homma etenee, koska monihan suunnittelee itse varmaan tämän korin, ja sulla on varmaan jotain ideoita myös. Ja moni kisakuskihan myös omia värimieltymyksiä ja muotoja vai mitä haluaa esittää sinulle. Niin, mutta miten tämä kori, niin mikä on tämän korin historia noin lähtökohtaisesti, koska tämähän on luultavasti jonkun kisaajan kori vai mitä? Ei tarvitse kertoa nimiä, mutta eikö se olekin? Joo. Niin mitä, kun hän toi korin sulle, niin miten te lähditte suunnittelemaan sitä, vai oliko hänellä jo valmis tämmöinen korijuttu, minkä hän sanoi sulle, että yritä tehdä tämmöinen? Asiakas sanoi, että sano värit, ja sitten kuviota ei ollut mitään, mitä olisi halunnut, niin sitten vaan heitin päästä siihen kuvioon ja designasin se niin sanotusti itse. Okei, eli tämän korin omistaja on antanut sinulle vapaat kädet. Joo. Okei. No okei. Mites muuten tämä, kun tässähän on tässä on vaaleeta, vähän tummempaa ja sitten täällä on tumma, plus että täällä on vähän kromi juttu. Niin miten muuten tämmöinen korin maalaus etenee, koska mä tiedän, että käsityötä pitäisi minun mielestä arvostaa vähän enemmän. Mä näen, että tähän on todella tarkkaa työtä. Niin miten sulla etenee, koska sullahan on kori tässä pöydällä nyt, missä sä oot maalannut jotain kuvioita tuohon. Niin voit sä pikaseen silleen kertoa, että mistä asiakas maksaa? Koska mä tiedän, että tää on käsityötä ihan alusta loppuun. Sullahan on se spray-hässäkkä tuolla, tai kynäruisku vai miksi te kutsutte sitä paremmin, niin miten tämä homma etenee? Voit sä kertoa, että muistatko sä yhtä, että jos mä kuvaan tätä koria, niin jos sä selität mulle, että ensiksi sä teet sen maalauksen, mikä on tässäkin autossa vai mitä? Joksi se piirtää se kuvio, mikä on nyt tässä piirretty. Joo. Sitten sen jälkeen, kun kuvio on piirretty, niin kori pestää. Joo. Paidolla ja vedellä. Joo. Ja sen jälkeen laitetaan tämmöinen bittidesignin maskiaine, mikä tähän koriin on nyt levitetty eilen. Monta kierrosta siihen tulee, niin kuin noin, jos sä... Mä vedän siihen semmoisella isolla ruiskulla noin 2 kerrosta. Okei, se on luultavasti joku 0,5 mm paksu varmaan, vai? Ei varmaan niin paljon. Okei, mutta silleen
tarpeeksi paksu kuitenkin. Joo. Sitten se kuvio pitää leikata. Eli semmoisella pienellä veitsellä vaan leikataan tuota viivaa pitkin se kuvio. Sitten kun se kuvio on leikattu, niin voidaan rupea ottaa niitä maskeja pois. Ensin maalataan tummat värit, sen jälkeen maalataan vaalemmat värit. Hei, ota vielä. Joona, kysytään näin. Koska nyt sä oot ensiksi laittanut sen maskin. Joo. Ennen sitähän sä oot pessy sen korin. Joo. Ja sit sulla on se maski. Kun sä oot pessy ja siihen asti, että kunnes se maski on kuiva, paljon tässä on mennyt aikaa? No se kuivu yleensä yö ylittää. Joo, aivan. Tämä halusin sitten näin. Ja sitten, kun tulee nämä kuviot, kauan nämä kuvion tekeminen on kestänyt, koska tässä on, niinku, tuossa on ihan hirveä kasa kuvioa. No tähän meni aika kauan, kun mä piirissä sitä. En tehnyt päivittäin, mutta joku pari viikkoa vissiin siinä meni. Joo, aivan. Tätä mä halusin sulta, niinku, koska tämä on se, mikä pitää painottaa nytten, koska tämä ei ole niinku kahden tunnin homma. Ei ole. Ja sitten, sulla on maski, ja sulla on kuvio nyt valmiina, ja nyt tapahtuu mun mielestä se kaikesta inhottavin työvaihe. Mä veikkaan. Kauan sulla menee, kun sä vedät tämän kuvion, mikä sulla on tässä korissa, sillä puukolla sitä maskia pois, niin kauan sulla siihen menee aikaa, koska tässähän on jäätävän paljon niin kuin erilaisia kuvioita. Okei, ei siihen mene niin kauan kuin tämä piirtämiseen. Mä voin sanoa, että se piirtäminen on omasta mielestä ainakin se inhottavia osuus maalaamisessa. Sitten tulee ehkä se leikkaaminen ja sitten se maalaus on kaikkein kivointa. Okei. Siihen menee joku se, kyllä mä tämmöisen vaikka, jos mä sen tänään leikkaan, niin tuntia se on leikattu. Se ei ole sen pidempää, koska se näyttää niin monimutkaiset, koska mä en ole tehnyt maskin kanssa koskaan. Mä oon paperin kanssa tai paperiteipin kanssa mä oon tehnyt, niin mä suunnilleen tiedän, että sekin on aika inhottavaa. Mm-hmm. Jos me lähdetään siitä, että sä maalaat ensiksi tummat, eli jos me otetaan tästä näin, niin onks tässä nyt silleen, että onks valkoinen maalattu viimeisenä? Joo, valkoinen on viimeinen. Okei. Okay. Sitten on tää hopea. Itse asiassa se kromi on maalattu ensimmäisenä, koska sen kromi alle tulee musta väri. Että se kromi väri tulee esiin siellä. Okei, se on vähän niin kuin neonkeltainenkin, että siihen laitetaan sitten siihen pinnalle niin kuin se hopea tai valkoinen. Niin tässä tapahtuu varmaan se sama asia, että se ei tule ulos sieltä. Se jää varmaan vähän harmaaksi tai miksi se jää, en mä en itse tiedä. Jos se sen verran musta, niin on semmoinen läpikuultava. Okei. Se kromiväri ei niin kuin näytä oikealta kromilta. Joo, okei. Okay. Mutta jos me lähdetään, me ollaan puhuttu tästä korista nyt, niin tämä mun silmin, tässä on aika paljon näitä kuvioita, niin kauan sulla meni aikaa? Tai kuinka kauan sä luulet, että sä tekisit tämmöisen korin, jos sulle tuodaan kello 12 tänään, niin milloin tämä olisi valmis? Se olisi valmis huomenna. Ai se olisi huomenna valmis? Joo. Onko se sen takia, että sä oot tehnyt näitä niin paljon, että sä oot rutinoitunut, sä tiedät tasan tarkkaan, miten menee mikäkin työvaihe? Aika lailla joo. Jos toi kori tuotaisi mulle tänään vaikka 8, niin se voisi olla jo tänään illalla valmis. Okei, mutta mähän muistan, että sulla oli se maski juttu kanssa. Mm-hmm. Että se on se, mikä niinku, vähän niinku pitkittää tätä prosessia, koska eihän me voida, niinku, tai voit sä niinku lyhentää sitä maskin kuivumista jollain hiusföönillä tai jollain? Niin, jos sen kuivailma vain kuivaa sen, niin silloin se on okay. Ehkä parissa tunnissa kuivaa. Okei, okay. Mites muuten, onko sulle iskeytynyt, puhutaan niinku sun omista koreista nyt vaikka, niin onko sulla niinku oma tämmönen korimalli, kuvio ja väri, mitkä sulla on tällä hetkellä? Oletko mieltynyt johonkin? Värit mulla on ollut aina sama, eli oranssi, sitten metalli, sininen ja valkoinen. Ja kuvioa mä oon vielä kehittämässä itselleni, mutta se on vielä ihan valmis. Joo, okei. Okay. Joo, mä tiedän sen, että koska minä ja Artsi puhutaan Heinosesta, me tykkätään neonkeltaisesta, mä tiedän sen.
Mä tiedän, että tämmöiset vanhat parrat kuin Teemu Leino, sillä on aina sama. Teppo Kauppinen, sillä on aina sama. Esimerkiksi nämä kaverit, jos otetaan esille. Niin onko Suomessa, onko sulla niin paljon maalauksia ollut nyt näille huippukuskeille, että sä tiedät, että kun ne tuo sulle korin, ne ei tarvitse sanoa mitä, vaan ne tietää, että sä osaat sen maalaa juuri heidän toivomalla tavalla. Joo, väritys on ainakin. Värityksen mä ainakin tiedän, ja jos on joku semmoinen kuski, niin mä tiedän, että on ollut aina sama kuvio, niin kyllä mä sitten osaan maalaa sen kuvion siihen. Jotkut voi olla, että ne haluaa vaihtaa niin yhtäkkiä sitä kuvioa myös. Okei. Hei, uskaltaako kysyä tästä EM-voittajasta, 1.8 Offroad EM-voittajasta? Voidaanko siitä projektista puhua? Puhutaan vaan. Joo, eli miten tämä homma lähti, koska me tiedetään, tai en mä tiedä, kuinka moni sen tietää, että sä oot maalannut tämän hetken hallitsevan EM Offroad Polttis voittajan korin, niin kuinka moni edes tietää tämän homman? No, ootko sä mainostanut sitä missään? Mä laittoin sit silloin, kun mä tein sen korin, niin nettiin kuvat, mutta en sen jälkeen ole sit laittanut mitään. Joo. Mikäs oli, kun sä sait sen korin, luultavasti Jose toi sulle korin. Joo. Oliko se silleen, että kopioi toi jostain paperista, että kopioi toi? Kuvasta se Ronna Falkin kuvio, joo. Ja voit sä kertoa mulle, kun sä teit sitä koria, niin oliko sulla fiilikset erilaiset kuin, että sä teit sun omat korit? Oli, joo. Onhan se aika paljon siistimpää tehdä. Niin. Huippukuskille kori. Niin. Mites muuten, jos puhutaan niin kuin oikein niin kuin, kun mä tiedän, että Joona, säkin oot jokunen vuosi leikkinyt näillä RC-autolla, niin säkin oot varmaan kattonut vähän ylöspäin johonkin kuljettajaan, eikö vaan? Vähän niin kuin ikään kuin fanittanut sitä, niin kenen kori sä haluaisit maalata vielä? Kuka olisi niin kuin sun tämmönen kaveri? Jos suomalaisista, niin ehkä Joona Haatosen kori olisi. Joo, maalaan. Se on vihreä. Joo. Se on ollut vähän niin kuin mun esikuvana. Joo, Joona on hienoa. Miten ulkomaalaiset kuljettajat? Tuleeko mieleen joku? No nyt on se, kun mä maalasin sen Ronne Falkin korin, niin siitä on tullut aika lailla semmoinen, että mä oon nyt sitä kattonut sitä kisoja tällaisia. Joo, se... Voit maalaa lisää koreja. Se Ronne Falcon kanssa siinä mielessä aika jännä, että se ei ole vissiin hirveästi kyllä tota rata-autoilua harrastanut. Crossimiehiä. Joo. Mutta, eli jos me niin kuin käydään läpi vähän tätä maalausprosessia, niin kun tähän on käsityötä, eihän tässä, siis sähän teet työtä käsilläs. Tämä väritys ei synny mitään muuta kuin sun käden kautta, niin oletko itse sitä mieltä, se palkkio, minkä saat näistä koreista, kun sä maalaat nää, niin maksaisit sä itse sen summan ja olisit sä tyytyväinen siihen, että sä maksat sen summan juuri sinulle? Jos mä maksaisin, niin kyllä mä olisin tyytyväinen, mutta... Kyllä siitä voisi enemmänkin maksaa. Joo. Se on, mä oon Joona ihan täysin sun kannalla, että käsityötä, sitä ei niinku jotkut arvostaa, mutta harvemmin ei. Ja se johtuu, se korimaalausjuttu on minun mielestä sen takia, että kun on näitä RTR-autoja, ja niillähän, mä en tiedä, miten ne maalataan, vai onko se joku tarrasysteemi tai mikä liian, mutta nehän näyttää niin kaikki samanlaisilta. Ja jos otat vaikka tämä kori, niin jos otat tämän ja laitat RTR-kori tuohon viereen, niin kyllähän sen huomaa ihan selkeästi, mikä on homman nimi. Sehän näkee ihan saman tien, että tämä on käsityötä ja sitten sulla on se RTR-kori, mutta sitähän sä et näe 20 metrin päästä.
Eihän. Mutta mä oon sitä mieltä, me ollaan puhuttu Joona sun kanssa aikaisemmin siitä, että jollain kuskeilla on toi varikolla tosi hyvännäköinen pöytä. Eikö se olekin näin? Niin mä oon sitä mieltä, että kun sulla on tämmöinen hieno kori, se on autossa kiinni tai se on varikolla, niin sehän ei ole autossa kiinni, vaan se tulee siihen pöydälle. Niin sit kun se on hemmetin hyvännäköinen kori, missä on sun tarraki, odotan toi tarraki vielä tohon. No vähän huonosti näyttää, noin tolleen. Niin jengi näkee, että siinä on niinku maalattu kori, joka on Joonan tekemä. Niin kyllähän se luo enemmän semmoista niinku, pro-meininkiä vai mitä? Eikö se näin ole? Mm. Mutta hyvät ihmiset, se miksi me nyt jutellaan tässä näin Joonan kanssa on niinku se, että otetaan vähän niskasta kiinni ja arvostetaan enemmän näitä käsityöläisiä. Ei meitä Suomessa ole kuitenkaan. Tai kuinka monta maalaria sä tunnet, Joona, jonka sä tiedät, että tuolla on niitä, että sä voit soittaa ja tilata kori. Niin kuinka monta näitä on niin sun mielestä, mitä sä tiedät? En mä varmaan kuin ehkä pari. Niin. Nekään jos sellaisia. Tekisi niinku, ehkä niinku, sanotaan yhtä paljon kuin minä niin maalaan. Aivan. Joo. Kyllä. Ja hei, viimeinen kysymys. Ootko kuinka paljon itse kehittynyt tässä maalaushommissa? Mitä ne oli alun perin ja mitä ne on nykyään? Niin pystyt sä nauraa niille vai ootko sä ylpeä niistä sun ekoista? Ja nyt otetaan semmosia koreja, mistä on maksettu. Kyllä mä oon aika paljon kehittynyt, ainakin omasta mielestä ja varmasti muidenkin mielestä. Mä laittoin silloin Facebookiin kuvat niistä mun ensimmäisistä maalatuista koreista. Kyllä mä niistä oon ihan ylpeä, mutta on nää nyt kyllä paljon hienompia. Näinhän se pitää mennä. Koko ajan pitää kehittyä, eiks vaan? Näinhän se on. Onko sulla muuten, Joona, tähän vielä loppuun jotain sanottavaa tähän korimaalaushommiin jotain lyhyesti vai tuliko tässä sanottua kaikki? No ehkä se, että jos niinku tilataan kori, niin ei sitten mitä sitä hintaa ekana, että et jos mä maksan joku hinnan, niin sit se on niinku, että mä oon niinku miettinyt ne hinnat aika tarkkaan, että mikä on niinku oikea hinta sille korille. Niin. Näin. Koska, niin, anteeksi. Joo, ei siis juttuhan on se, että mä tiedän Joona sen, että kun sä teet tätä, niin totta kai sä tiedät, mitä maksaa tämmönen kori, tai mitä maksaa tämmönen kori, tai tää iso kori, niin sähän tiedät sen, sunhan ei tarvitse miettiä. Et niinku mä ymmärrän sen, että sulla on kavereita, sulla on sukulaisia, mutta kun se on se sama työmäärä, näinhän se vaan menee. Ja mä toivon nyt, Joona, että tämän myötä tämä homma niin kun lähtee vielä entistä enemmän riistäytymään käsistä, mitä se on nyt tällä hetkellä, eikö vaan? Toivottavasti. Niin, toivottavasti. Mutta hei, kiitos Joona tästä. Kiitos. Ja toivotaan, että tämä nyt poikkeaa sinulle vähän enemmän näkyvyyttä ja avartaa vähän tätä hommaa, mitä sä teet. Niin tehdäänkö näin? Joo. Joo, kiitos Joona.